Oikein hyvää iltaa Suomi, täällä Jyväskylä ja Laajavuori. Täällä on parhaillaan meneillään, niin todellakin oikein pari kertaa pitänyt miettiä, että mikä täällä on meneillään. Täällä nimittäin ajetaan miljoonaluokan ralliautoilla ja jokamiesluokan säännöillä. Jyväskylän suurajoista piti tulla alun perin Juha Kankkusen ja Tommi Mäkisen kaksintaistelu, vedot ja kaikki oli lyöty. Mutta täällä on pantu oikein tehosekoittimet käyntiin ja jälki on ollut sen mukaista. Isäntiä on lähtenyt kävelylle enemmän kuin valtionjohtoisesta pankista. Tuo kävelytalkko Suomen autoilun hyväksi käynnistyi heti ensimmäiseltä erikoiskokeilta, eli Kuohusta. Ja Kuohulle tiedät johdattaa liikunnanmaisteri Tapio Suominen ja autoilutosentti Pöntinen. Kilpailujohtaja Simo Lampinen nousi itse henkilökohtaisesti Laajavuoren lähtölavalle ja lähettää kärjen liikkeelle. Tommi Mäkinen, Seppo Harjanne viime vuoden voittajan ominaisuudessa numerolla 1, ajokkina Mitsubishi Lancer Evo 3. Samaan aikaan käynnistyy myöskin Keski-Suomen mestaruuskamppailu. Tässä osapuoli 1, Mäkinen Harjanne, matkalla EK1:lle Kuohuun. Ja perään osapuoli 2, hyvin suomalaisissa väreissä Juha Kankkunen, Niki Krist Toyotallaan, osoite myös EK1. Kello on kohta aamu 7, eli ensimmäinen suurajopäivä on pitkällä. Tässä mielessä ralliautoilu onkin kestävyyslaji, kun aamu 5 aloittaa, niin jo ilta 8 ensimmäinen päivä alkaa olla paketissa. Vaikka osa maailmantähdistä tänä vuonna puuttuu, niin kuten näkyy, kiinnostusta se ei vähennä. Väkeä on liikkeellä kuin parhaina vuosina konsanaan. Vain yksi puuttuu ja se on suurajosade, mutta eiköhän sekin vielä tänään niskaan saada. Mutta siitä huolimatta täällä aamun ensimmäisellä EK:lla Kuohulla päästään ajamaan lähes kuivalla tiellä. Ja Tommi Mäkinen käyttää kuivan tien laidasta laitaan hyväkseen. Siellä putoaa peräojaan, kun Puupolan mies vetää isoa pesään. Ja Seppo Harjanteen nuotti kajahtaa kabiinissa. Näin tullaan vauhdilla yli Kuohun kumpujen. Ja yleisö kuulee loppuajan 3.54 ja pidättää hengitystään. Miten vastaa tämä mies Juha Kankkunen oppipoikansa Tommin otteisiin? Niki Krist on yhtä terävänä kuin Harjannekin ja vauhdilla tullaan. Toyota on kaunis ja kulkee hyvin. Sitten alkaa valitettavasti tapahtua. 50 metrin suora, yli nypyn eri taittaa vasemmalle ja pitkänä ja siellä sisäreunassa vaanii pieni kivi, mutta riittävän suuri rikkoakseen Toyotasta pyörän ripustuksen. Ei auta raahautumisyritykset, vaan nelinkertainen maailmanmestari joutuu lyömään lopulta jarrut kiinni. Ja kävelypelillä tulla katsomaan itsekin, mikä ihme sai tuollaista aikaa. Pulteri ei ole häävinen, mutta niin vain alapallonivel pultti poikki. Samaan aikaan sitten pallonivel parlamentti kokoontui Kuohun Siimeksessä. Kankkunen puheenjohtajana, jäseninä Timot Jouhki ja Mäkinen sekä Hannu Mikkola ja Jari Kurri. No, semmonen tollanen pieni kiikukarnet oli. Tossa niin vähän nappasiin kiveen. Menikö se tossa? Menikö? Mä näin, et se oli näin jo. Tossa noin. Mä oltiin tossa talossa. Joo. Kattella. No ei just. No ei mikään sit osu. Ei osu. Mut tälleen siinä kävi sielläkin. Alapallo puhutti poikki eikä niinku mitään. Niin. No puhutella. No. Uudessa ei ole. Mutta tolleen toi Anturo lähtee niinku ajaa pitkään, kun seuraava pätkä on parkkilla ja tässä ei ole mitään huoltoa, niin kyllä se on niinku... Täällä lähetään mulla linssi muuten ihan pätkä. Sama kuin pelkiä. No, sama sanoa jo. Tuon tukisarja. Ole siirtää sivumalle taas, sieltä tulee auto. Jalaa pulttiin. Ei mikään ottanut kiinni. Sitten vaan. Vittu näitä vehkiä. Mä en tiedä, pitää nyt katsoa. Voisi sitä ajaa, jos ne laittaa sitä kuntoon, niin voisi sitä ajaa okanilla. Sano laittaa kummin. Laittaa vähän toisen laita kuntoon. Miksei voisi, ihan hyvin voisi ajaa. Niin. Kerran tälle tullaan. Näin on. 4499. Ei, voisi sitä laittaa kuntoon ja ajaa sinulla. Eihän tässä muutakaan. Ja se lähetä sorsia on. Niin. Take the left. Aha. You can't please, but if you come with us... After the junction we have service, because Tommy rung Seymour Lampinen from up here, didn't he? Yes. Just up there, not far away.
Okei, okay, let's go for a walk. I've locked it all up anyway. Joo. Lähdetään tonne, käydään soittelemaan, jos tässä sopii joku vahti. Joo, tuossa oli joku jopa sanonut. Kuka sanoi, että katso? Sama kuin Belgiassa kaksi kertaa. Alapallo on punkti pois. Se meni tossa. Joo. Vahti ja pelkkä taito ei riitä. Alapallo on parempi. Ja tuon tarvinnut ensin. Ja ei se osunut siellä. Ei se mikään osu. Ei mikään osu. Ei mikään osu. Ei mikään osu. Ei mikään osu. Aikaisemmin tuli sanottua, että Jyväskylän ensimmäinen päivä päättyy ilta 8:00, mutta edes aamu 8:00 ei päästy, kun Juha Kankkusen matka päättyi tähän. Syyn näette tässä. Se todistaa vain siitä, että ralli alkaa heti ensimmäisestä erikoiskokeesta. Voi vain kuvitella, mitä Laukaan miehen päässä liikkui, kun matka tähän päättyi. Tommi Mäkinen jatkoi aamun raamojen jälkeen omaa vauhtiaan, joka oli vakuuttava. Kuupolamies vie keltaista mitsua lujaa ja erikoiskoe toisensa jälkeen sujui lähestulkoon voittoisasti. Vain kerran Markus Grönholm pääsi tuikkaamaan pohjan. Testejä, kokeilua, nautiskeluakin, sitä Tommilla ja Seppo Harjanteella ja tässä matkalla Kärkkälän tauolle, jossa odotti tuttu mies. Juha. Kun ei kuule, niin ei kuule. Tässä nyt käytiin se juttu justiin. Hei tuota, mikä tämä kisan on oikein pistänyt, kun nolla-autokandidaatteja tuntuu, että niitä tulee tuolta lisää. On Mökköstä, Puhakkaa, Harkkia, Aut ja sinä tietysti sitten sinä niin kuin pielysmiehenä. No en tiedä joo, aika kova kato on kyllä ollut alkuun. Että meilläkin oli kyllä aika tyhmä niin kuin sellainen alapultti taas katkesi poikki. Se oli sama vika kuin oli Belgiassa silloin. Testattiin, mutta minä luulen, että nyt loppu testaileminen, ne pisti vanhat kampeet takaisin ja ehkä ne nyt vihoviime uskoo, että se ei ole kovin hyvä ratkaisu. Niin, tämä oli kyllä hyvä osoitus siitä. Sekö meni niin sanotusti omia aikoja? Kyllä se meni ihan niin, että se alapultti vaan katkesi poikki. Ja kyllä ne totesi, että siinä joku vika on, mutta ei sitä pystynyt tietysti muuta sanomaan kuin, että soittivat Kölniin tietenkin ja sanoi, että nyt Australian autoissa ainakin menee kaikki ositukset vaihtoon heti. Mites nyt, kun sä lähdet vetämään nollaa tästä Kärkkälän tauolta, eli eletään tätä perjantain ensimmäisen osuuden 7 pätkän taukoa. Millä mielellä tästä? Testiä ja viihdytystä ja... No joo, ei kai tässä nyt semmoista tasasta vauhtia ja vähän testiä koitetaan. Vähän niin kuin surman ajoissa, että esitys alkaa pönttö huojaa. Joo, suurin piirtein. Kunhan nyt ajetaan ja katsotaan, että saadaan vähän kilometriä kuitenkin, kun ei päästy kuin 6 kilsaa, niin se on vähän liian vähän. Että nähdään nyt tuo jousitus lähinnä, että miten se toimii. No sai ainakin mitata taas kerran hermonpidon, eikö? No joo, kyllä vähän niin kuin. Kyllä tämä vähän tökkii välillä. Kun ei kuule, niin ei kuule. Kun ei kuule, niin ei kuule, joo. Kiitos. Pultti poikki, samaa kuin siellä Belgiassa kanssa. Siinä on vasuurissa. Niin. No sä leikkasit sitä vähän liikaa. Ei, me leikannut yhtään. Kun... No se on niin jyrkä se tienreuna. Tienreunaa siihen, niin siihen vaan pooriin. Niin... Se näkyy Vilmiltä, kun pojat kuvassa. Pyörä vaan lähti näin. Niin, no se sai sieltä, kun se on niin terävä se reuna. Leijät tommosista juman kautta, niin voi normaalisti. No hei, nyt tähän kysymys, kun tässä on neuvottelu käynnissä, että Juha, suostuiko sä niinku ratkaisemaan tältä pohjalta Keski-Suomen mestaruuden? Joo, kyllä se on nyt nostettava kädet pystyyn, ei auta mitään. Ensi vuonna koitettava titteli itselle. Tommi, menikö tämä ajaminen nyt ihan voisiko sanoa nenän kaivuuksi, kun ei ole vastusta? No joo, kyllä siellä välillä on aikaa tehdä vaikka sitäkin. Te olette tehneet ilmeisesti autoa kaikennäköisiä kokeita. Joo, me on vähän koitettu erilaisia juttuja. Mä uskon, että niin, nyt voi olla aika hyvä, että taas vähän säädettiin. Ja meillä oli... Ehkä toi oli toi vakaajien ja iskuvaimentajien palassi oli vähän väärä ja sillä ei oikein ollut hyvä ajaa ja eikä oikein pitokaan ollut hyvä. Nyt se tuntui jo tuolla Lankamalla perä oli aika hyvä ja nyt tehtiin vähän saman suuntainen säätys nokkaan. Muuten olet tyytyväinen. Aamu ilmeisesti kuohu lähti hyvin menemään näin poispäin. Joo, ainakin pysyy pyörä tällä. Niin, kaikilla 4:llä on parempi ajaa. Miten sulla on Lasse Lampi, testikuljettaja? Mukana tuolla huollossa te yhdessä siellä juonnitte noita ratkaisuja. Minkäs kisaan te tällä testaamisella tähtäätte? Ensi vuoden suurajoihin vai? No kyllä, tää on niinku ihan arvokasta varmasti joka suunta. Et mä uskon, että me voidaan vähän samoja
säätöjä käyttää varmasti Australiassa. Kaksi pitkää, kaksi ja puoli pitkää päivää edessä. Joo, jos toi Juha saatais tuohon eteen ajamaan, niin olisi jotain mielenkiintoa, että voisi vaikka vähän vertailla aikoja, vaikka mitään virallista, mutta... Niin Juha, nolla-auto tehtävissä, aiotteko te käynnistää nyt sitten tästä eteenpäin niin tommoset varjokisat? Niinhän se on tehtävä ennen mikään auto. Näin kaatui kääntömerkki kuohun erikoiskokeella, kun Sebastian Lindholm tuli vauhdilla paikalle, mutta häntä häiritsi heti EK1:ltä lähtien auto lämpöongelmineen. Me ehdimme siitä syystä saada Pastin, suurajojen surullisen hahmon ritarin, vain kertaalleen kuviimme, sillä ennen EK4:sta keuruu maisemissa Sebastian Lindholm ja Timo Hantunen heittivät pyykeen kehään eskortin kansitiivisteen sanottua suhteen irti. Serkkupoika Markus Grönholm sen sijaan jatkoi mainiosti ja tässä olemme hänen selikassaan todella vauhdikkaissa sisäkuvissa. Markuksella oli hyvä maitti koko päivän päällä ja kuten totesimme, yksi pohja-aikakin Tommi Mäkisen kanssa otellessa. Hänellähän on auto, joka ei suinkaan edusta mahdollisimman kovaa tehdastasoa, pikemminkin siinä on Markusta itseään lainatakseni isältä pojalta, pojalle moottori, kun muilla on kertakäyttökone ja voimaa ja reservejä varaa tuhlata sen mukaan. Ja näin sitten maanviljelijämme ajaa säästöbudjetilla moniin tehtaisiin verrattuna. Toisena kuitenkin mahtavalla ajolla ja rako oli alle 20 sekuntia Tommi Mäkiseen, kunnes sitten kuutospätkällä ennen taukoa rengasrikko pudotti eron huomattavan paljon pidemmäksi. Siinä on 7 pätkää nyt sitten ajeltu, päivä kaunistuu, toinen tila. Sulla oli aika kivasti tuo homma hanskassa, mutta mitä sitten sattui? Rengas puhkes ja... Jaa, rengas puhkes, että en mä oo ihan tietä pitkin ajo, että siellä oli niinku jossain spoorissa oli joku rengas, niin, tai anteeksi kivi, niin tuo rengas meni puhki. 10 kilsaa ajettiin tyhjällä, niin... Eli siinä ei ollut sen kummempaa huikentelevaisuutta, vaan näin nyt sattui? Joo, et ei siinä ollut mitään, ei ajettu ulos mitenkään, et se vaan oli... Että pitäisi olla puhkeamattomat renkaat, mutta kun ei niitä nyt ole, niin... Sä oot kovasti kehunut autoa, että se toimii paremmin kuin tähän saakka ollenkaan yhtenäkään muuna vuotena. Mistäs nyt tämmönen pirteys tuonne pellin alle? No en mä tiedä, tänä vuonna se ei ole toiminut ollenkaan, kun tuli ne uudet säännöt ja tietokoneohjelma on nyt ajettu uusiksi, että mehän hajotettiin 2 konetta ja nyt tää niinku tuntuu menemään vasta ja kulkee ja toimii. Mä oon tosi tyytyväinen ja siinä on löytynyt se fiilis sit taas, mikä on ollut vähän kadoksissa. Kolmantena isossa A-ryhmässä ja 7. yleiskilpailussa, kun kilpailu ehti päivän ensimmäiselle tauolle Kärkkäälään 7 erikoiskokeen jälkeen, ajeli tuttu naisleipurimme Eija Jurvanen. Eija on pitänyt jälleen hyvää vauhtia päällä ja tehnyt eskortillaan tarkkaa työtä. Ja tässä tulee Pavel Sipera. Kyseessä on tämänvuotisen suurajon MM-luokka eli F2 ja Siperän Skoda edustaa F2-kitkaaria parhaimmillaan. Ja perään Grégoire de Mévius, Belgian mies, monikertainen suurajojen kävijä. Tälläkin kertaa rinta toivoa täynnä liikkeellä tässä kuvissamme EK2 Parkolassa, mutta sitten alkaa tapahtua. Mévius ajaa pahasti ulos, hänen kartanlukijansa voivottelee selkäänsä, eikä ihme. Auto lyhenee takakontin verran ja jälki on todella rumaa paalun katketessa heti kamerapaikkamme jälkeen. Ja tässä varoitellaan sitten Ruotsin Persvaania, joka tulee kuviin ja ruotsalaiskuljettaja väistää paikan tarkasti ja yleisö pääsee työntämään Meviuksen tosi rumaksi menneen Nissanin pois ajoradalta. Ja vahingot eivät pääty tähän. Juha Kankkunen, Grégoire de Mévius, Basti Lindholm ja sitten vuorossa Ari Mökkönen, jolla aivan loistava avaus. Hän 5 pätkän jälkeen johti F2-luokkaa miten tahtoi. Kenelläkään ei ollut mitään sanomista ja kuten Juha Repo kertoi, erittäin rauhallista ajoa. Mutta sitten 5:llä alkaa tapahtua. Etupyörät haukkaavat tuonne ojaan ja se ei nouse sieltä enää ja siihen se lähtee. Todella ikävä rusaus kuuluu tuolta etupään ripustuksista ja Mikkelin mainio Mökkönen on Juha Revon kanssa leikistä ulkona. Joo, se oli vitospätkä. Me käännyttiin semmoinen oikea risteys ja siitä nypyyli ja siinä oli heti semmoinen vasen, pitkä vasen ja leikkasin siitä, mistä vähän ehkä liikaakin, mutta jätin siihen pyörä sinne sisään.
pyöräytin siitä, koska ei siinä mitään kiviä ollut eikä näin, mutta en päässyt pois koskaan siitä, se oli vähän kallellaan ja jäin siihen vasemmalle sisään ja siitä lähti kohta tiepellolle ja siinä oli tietenkin rumpu, se vasen etupyörä osui siihen ja se lähti ripustuksineen pois, eli ei kulke. Mahtoo yleensä lupsakkaa miestä ottaa päähän kisan F2:n kärjestä keskeytys? Totta kai ei se ole tuota hyvä juttu se ja tietysti ajovirhe ja se on oma, että tota se sinne menee, ei sinne tekniikalla mitään tekemistä ole. Että kyllä se auto muuten pelasi. Nyt taiteilija Aake Kalliala, sä oot täällä seuraamassa rallia ja sun henkilökohtainen suojatti Ari Mökkönen tuossa juuri hiljakkoin siirtyy tuonne viihdytysjoukkoihin. Harmitteleeko? No nyt on, tuo on niin kuin lievä ilmassa tuo harmittaa. Nyt nimittäin voi sanoa, että harmittaa. Joo, mites tuota, niin sä oot aika paljon panostanut henkilökohtaisia suhteita, omaa energiaa ja muuta tähän pojan tukemiseen ja muuta. Onko tämä mieluisaa touhua, tämä rallitaustavaikuttajana oleminen? No kaikesta huolimatta se on mielenkiintoista, mutta eihän näitä niin kuin hirveästi kestäisi, kun tämä käy jo pumpun päälle. Niin, se tuossa mökkö aika hyvin veteli ja kaikki näytti hyvältä ja sitten taas mentiin. Mitäs Teukka Salama eli Teemu Selänen on ajellut itse, että onko tullut mieleen omat suurajot koskaan istua ratin takana, että tulisi joskus oma auto maaliin? En tiedä suurajoja, mutta tuo tunturirallihan meillä on voimakkaasti tuossa suunnitelmissa ja ihan sen takia, kun sillä on sellaiset paksut penkat, kato, ne ei ole petäjä sinne. Ihan kuin itse ajat. Ja itse lasken niin paljon kuin yhtään ja sielu sietää ja Kinnunen lukee karttaa. Ja tämä Heikki. No ja Heikki. Joo, onko se tuota musiikkimiehiä, pysyykö nuotilla? No kyllä sillä ainakin rytmintajua ja jalka naputtaa, se on varma. Joo, no niin, mehän jäämme mielenkiinnolla odottamaan tätä ja hauskaa ralliseikkailua. Kiitoksia, saaks lähettää terveeksi? Saa. Pöntiselle terveeksi. Kiitos. Hei. Suurajojen perjantai-aamu oli todella noiduttu ja romua tuli kuin liuku hihnalta. Lähes neljännes autoista heitti pyyhkeen kehään ennen EK7 jälkeen ollutta taukoa. Tapio Laukkanen oli yksi kaatajista, mutta hänellä ei leikki loppunut kesken. Hän tulee kisassa 8. Kärkkäälän tauolle ja F2:ssa 4. kuvan tapahtumista huolimatta. Kovasti on huonokuntoisen näköinen tuo etulokasuoja ovi. Missä tapahtui ja mitä tapahtui? Valakolla siinä pikkutieltä isolle tielle, niin siitä oli sit pakkaa pikkusen suurennettu ja siitä sisälle ja kerran katolle ja pyörilleen takaisin. 15 sekkaa hävittiin siinä, mutta sitten jouduttiin ajaa huoltokielon takia tuo edellinen, niin rikkinäisen lasille eikä nähnyt ulos, niin siinä meni melkein minuutti. Niin sulla oli se särkynyt lasi oli kiinni? Oli joo, kun en minkä sille itse teet, kun yksin on autonkaan liikkeellä ja on huoltokielto. Mutta sä sanoit, että katolle ja tuolla, että kattohan on ihan suora. Eikö tuo pikemminkin mennyt kylelle? Ei, kyllä se meni katon kautta kerran ympäri. Toinen kylki on kans kasassa. Hurjasta autokadosta huolimatta riitti pelejä vielä Kärkkälän tauollekin saakka. Ja 7 erikoiskokeen jälkeen F2-luokan johdossa saapui tauolle Ruotsin Per Svahn Opelillaan. Ja ruotsalainen on tehnyt varmaankin varmempaa työtä. Toisena F2:ssa ja 5. yleiskilpailussa Harri Rovanperä yhdessä Risto Pietiläisen kanssa ajokkina Opel heilläkin Svahnin tapaan. Ja ihan samat sanat sopivat. Rauhallinen aloitus perjantai-aamuna on vienyt Harri Rovanperää listalla komeasti ylöspäin. Ja aina luotettava Jarmo Kytölehto yhdessä Arto Kapasen kanssa takaa sen, että Opel Astroilla on kolmoisjohto F2:ssa. He kolmantena F2:ssa ja 6. kisassa Kärkkäälän taukomaisemiin ja erikoiskokeita takana 7. N-ryhmässä tilanne on ollut todella surkea. Harkki, Puhakka, monet muut, tässä Jokke Puhakka mannekiininä, näyttää mitä N-ryhmässä on tapahtunut. Autokato on ollut suorastaan murskaava. Ja näinpä ännäläisiä on toisen kädin sormella laskettavissa mukana olleet. Onhan siellä meillä kuitenkin miehiä enemmän ja vähemmän tunnettuja. Morjes Teemu, ensimmäinen pätkä suurajossa takana ja hymyilyttää miestä. No joo, kyllä tää meni alku varmasti, ettei tässä alkupätkillä ja ekan päivänä mitään vielä voitettu, eikä tässä mitään sijoituksia haeta, että kiva oli heti ekalla pätkällä ja se on pääasia. Siellä oli varoittavia esimerkkejä, jos pitää liian kovaa vauhtia, eli ilmeisesti varovasti loppuun asti.
Ilman muuta. Kyllä meillä on se tavoite, että maaliin pitäisi päästä ja ajetaan sillä kun hyvältä tuntuu ja toivottavasti kaikki menee hyvin. Näin me toivotaan, kiitos. Tämä mies johtaa N-ryhmää, kun 7 erikoiskoetta Kärkkäälän tauolle mennessä on saatu ajettua. Mika Korhonen on tehnyt varmaa työtä, hän ei ole hökkyillyt eikä repinyt, vaan tarkasti tulosta tehden. Hän on myöskin tauolla yleiskilpailussa hienosti kolmantena. Sä oot N-ryhmän yksinäinen ratsastaja tällä hetkellä. Mistä löytyy ne hermot, joilla ajetaan sunnuntai-iltapäivään saakka ilman virheitä, vailla vastusta? Sehän on aika raskasta, kuten tiedetään. No onhan se. Se on just raskasta tuommoinen, kun täytyy kuitenkin koko ajan varoja ajatella sitä ajamista, ettei tee mitään virheitä. Pääsiikö rytmi siitä? No kyllähän se semmoinen on, että jos ajetaan oikein tosissaan, niin monta kertaa se on helpompaa kuin ajaa sellainen määrätyllä säästeliästi, niin se on niinku vaikeampaa. Ja tulokset ajetun 7 erikoiskokeen jälkeen. Johdossa Tommi Mäkinen, toinen Markus Grönholm, paras ännäläinen Mika Korhonen kolmantena, neljäntenä Pär Svahn, joka johti F2, Harri Rovanperä viidentenä, kuudentena yleiskilpailussa Jarmo Kytölehto, seitsemäntenä Eija Jurvanen, kahdeksantena Tapio Laukkanen, yhdeksäntenä Alistair McRae ja kymmenentenä Jari Viita. Ja tässä sitten joukko pettyneitä miehiä, eli Jouko Jokki Puhakka ja Olli Harkki. Samalla pätkällä saman tiimin kaksi autoa nurin. Jokki, olit juuri ennen tuota paikkaa päässyt hokemasta itsellesi, että rauha, rauha, rauha. Mutta mitä sitten tapahtui? Kyllä tätä jankutettiin todellakin ennen kilpailua. Koko ajan itselle selvitin itselle, että pitäisi niin kuin maltilla ajaa tämä kilpailu. Mutta sitten kävi tämä vahinko siinä Valkolassa risteyksessä. Tullaan takaisin isolle tielle. Niin... Joo, panna tuosta vähän mikrofonia lisää, niin tuolla kuuluu paremmin. Ota siinä kuulisi. Okay. Siitä tuota niin... Studio-ohjelta hommia tässä välissä. Niin, jatka vaan. Joo, niin tultiin takaisin sille Valkolan isommalle tielle, niin siinä on risteyksessä semmoinen hiekka kasa siinä sisäreunassa, niin otin liian sisältä ja siitä kaksi kertaa katon kautta ja yleensä tämmöistä pääsee säikähdyksellä, että päästään jatkamaan, mutta nyt tällä kertaa ei päästy, että moottori vaurioitui jakopäästä sen verran, että ei päästy jatkamaan. Ja sulla kävi mielessä, että ei voi olla totta. Todellakin näin, että ajettiin tähän asti, niin yritettiin ajaa koko ajan varmaa ajoa. Ja... Siinä se nyt nähdään tuo tilanne. Tämä tuntuu uskomattomalle, mutta tämä on raaka laji. Ja nyt sitten tuo Suomen mestaruus kulta isossa äänässä niin karkasi aika kauas, eli ei ole enää omissa käsissä, jos ei tuo ole. Marko jatkaa. Joo, että kyllä tässä voi sanoa, että niin kuin mahdollisuudet on nyt mennyt. Olli Harkki on myös tässä viime kuukausina kokenut ralliautoilun kovuuden, eli sä oot ollut vähän semmoinen onnenpoika, mutta nyt sitten on ruvennut vastustamaan. Mistä se johtuu ja mikä se oli tilanne tänään? Sulla oli vähän eri syy kuin Jarmo. Joo, että meillä oli ulosajo oli tavallaan keskeytyksen syy, mutta se lähti tämä ulosajo siitä, että jarruputki oli poikki ja jarrupoliin kolahti lattiaan ennen jarrutusta tämmöiseen tiukkaan oikeeseen ja sen jälkeen auto sinkos puitten väliin. Miltä nuorista miehistä tuntui? Vauhtia oli tuommoinen arviolta 100 kilometriä tunnissa. Mikä se on se tunne, kun tiedät, että nyt ei toppaa? No kyllä, se on aika semmoinen karmaseva tunne, että siinä vaan lähinnä muututaan matkustajaksi sillä kohtaa ja odotetaan, että koska se liike loppuu. Eli auto vaatii pientä laittoa, niin kuin sanotaan siellä teillä päin. Siinä peräpää meni lähinnä pahennäköisesti, mutta se olisi ollut periaatteessa ilman huoltokieltoa niin ajokuntoinen. No joo, kyllä me varmasti olisi lähdetty yrittää, jos olisi tosiaan ollut huoltoväli, mutta nyt se oli kyllä täysin mahdotonta. Eli peräpää ei ole kärsinyt teknisesti niin paljon, että sillä olisi voinut ajaa? Ei periaatteessa, että pyörät on aika hyvin linjassa vielä kuitenkin, mutta vähän tämmöisiä peltivaurioita enemmän. No tuliko Olli sinne itsetuntoon mitään kolhuja? Jokke, niitä on kyllä kokenut tässä vuosien varrella enemmältäkin, mutta miten sulla nuorella miehellä? No ei tässä mitään, että pistetään vaan uudella innolla taas laitteet kuntoon. Niin, Mökkösen Ari sanoi, että meillä on tuolla ulkona semmoinen keskeyttäneiden kivi ja sille oli ruuhkaa tänään. Me löysimme tuolta pihalta myös miehen, joka jakaa sitten lohtua kaikille, eli kisan virallinen lohduttaja. Onko se Ari Vatanen? Niin, kuulemma poliittisilla puolueillakin saattaa olla virallisia nuoria, niin no ehkä se lähtee siitä, että kun on sanotaan, että jos itse sanoo jotain kokea, niin osaa ymmärtää sitten muita, että
Se mitä nyt Juhalle sattui, niin se on jotain sellaista, mitä on minulle sattunut hyvin monta kertaa. Ja se kuvastaa sitä autourheilua, voi sanoa ehkä semmoista kohtuuttomuutta, että hyvin pienestä asiasta kaikki kaatuu ja kaikki valmistelut, ne menee hukkaan. Ja, mutta siinä on myöskin tämän autourheilun suola. Silloin kun ne kaikki monet osapalaset sojahtaa joskus paikalleen ja tulee eheä kokonaisuus siitä työstä, niin kuin Juhallakin on hirveän monta kertaa hänen urallaan ollut, niin istutaan tähän alas. Sen paremmalta se sitten tuntuu. No mitäs Mivius sanoo? Ranskaksi heitit kommentit Grigouinimassa. No hän oli tietysti erittäin pahoillaan silloin, kun se päättyi onnettomuuteen, niin se on vielä ihan erilaista kuin se teknisen vian takia keskeyttäminen, koska silloin kun se päättyy ulosajoon kuljettajan virheeseen, hän voi syyttää vaan itseään siitä. Ja se on kyllä karvas pala nieltävässä. Esimerkiksi minulla viime vuonna täällä, kun tein, sanon varastin banaanin, mutta kyllä minut siitä hirtettiin ja tallilta, yksityistallilta pantiin 2 päivää sen jälkeen 50 ihmistä kilometri tehtaalle. Ja kyllä se kokonaisuus siinä on takana niin paljon asioita, mitä ulkopuolinen ei huomaisikaan aina. Nyt ensi vuonna ajattava emmönsarjahan on kuin suomalaiselle kuljettajalle tehty. Sieltä on Monte Carlo ja Korsika pois ja aloitetaan vasta Ruotsissa lumella. Ja minusta olisi todella upeaa, jos ja kun järjestyy mahdollisuus ajaa emmönsarja ensi vuonna. Mä oon itse asiassa ajanut sen vasta 2 kertaa urallani täyspainosti. 81, jolloin voitin, ja 85, jolloin melkein menehdyin siihen. Ja nyt 15 vuoden kuluttua ensimmäistä emmönsarjasta ajaa se 3. kerran uudestaan täysin kilpailukykyisesti, niin siinä olisi kyllä sellaista, todella voi sanoa historiallista aikajännettä tulisi siihen ja todellisen, siinä on semmoisia inhimillisiä ulottuvuuksia ja mä uskon, että se toteutuu. Tauon jälkeen Juha Kankkunen palasi ajouralle Hannulan erikoiskokeella ja nyt siis 0 autossa. Meno oli sen näköistä, että ei tässä pelkästään kartturi Niki Kristin nuotteja tarkisteltu. Varsinaista kilvanajoa veti kuitenkin tässä Myhimpään vuoristoradalla Tommi Mäkinen. Hän ajoi pätkän samoilla säädöillä kuin edellisen EK:n. Ja vaikka hieman varmistellen ehkä mentiinkin, kun voitosta ei enää tarvinnut ajaa, niin hiljaa ei menty. Keskinopeus mukavat 127 kilometriä tunnissa. Ja katso, Tommi loikkaa. F2-ryhmässä tapahtui. Ryhmäjohtoon nousi Harri Rovanperä, vaikka ei omien sanojensa mukaan aivan täysillä päästellytkään. Kyllä se aikaisemmat vuodet on aina näyttänyt, että tämmöistä tämä alku tahtoo olla. Ja ne, jotka sinne sitten jää ja vehkeet toimii, niin siitä se itse tiukka kisa sitten lopuksi tulee. Nousit edellisellä EK:lla F2-johtoon. Oletko lisännyt vauhtia vai on muilla vauhti pudonnut? No kyllä tuossa Myhimpässä vähän koitettiin. Se on hieno hyppypätkä ja kovaa isoa tietä, niin jaksaa autokin mennä siellä. Ja ei mä tiedä, sitä auton vielä lisätä tässä. Nyt on 2 päivää jäljellä. Että kunhan nyt ollaan illalla ehjänä maalissa ja tuossa kärkiporukassa yötauolla, niin siitä on hyvä jatkaa huomista. Tämänkin vuoden suurajoissa saadaan seurata taistelua, jos ei koko rallin voitosta, niin ainakin ryhmävoitosta, sillä F2:sista näyttää kehkeytyvän mielenkiintoinen kisa. Jarmo Kytölehto on vain muutaman sekunnin päässä Rovanperästä. Ja kova tulee myös Ruotsin Persvaan, vaikka Myhimpäässä miehen ryhmäjohto vaihtuikin 3. sijaan 7 sekuntia kärjestä. Oman mielenkiintoisen ryhmän työ Colin McRaen velipoika Alistair, joka myös on löytänyt syyn lukuisiin keskeyttämisiin. I'm not sure. I think everybody is going 110% from the start, so if you're driving at that speed, then it's possible that you'll have problems. You have a great racing family, your father, Colin. How much do you discuss rallying within the family? Don't get so much of a chance. Mukaan kärki yksinkertaisesti lähti täällä liian kovaa ja joutui ja toisaalta hän ei ole ehtinyt paljon velipoikansa kanssa rallista puhua, kun on nähnyt miehen viimeksi 2 kuukautta sitten. Ei vaineskaan, ei täällä mitään saada, vaikka vähän aamulla povailinkin. Harvinainen suurajopäivä, koko päivänä ei ole tullut vettä paitsi kannusta. Toivottavasti ei saada huomennakaan. Myös EK10 Ankasalmella ajettiin kuivalla tiellä.
Pätkä on uusi. Suurajoissa mittaa runsaat 9 kilometriä ja Tommi Mäkisen johdattamana mennään. Voitosta Tommi siis ei enää joudu ajamaan, mutta hyvää testausta Australiaa ajatellen tämä varmasti on. Tällä pätkällä Markus Busse Grönholm pisti Tommin kuitenkin tiukoille. Hän jäi vain 2 sekuntia. Vieressä istuu kartturi Timo Rautiainen. Tässä miesten menoa, joten nautitaan hetki matkasta. Erikoiskokeen jälkeen 1:53. N-ryhmän johdossa jatkaa vakuuttavasti tässä vaiheessa Mitsubisillään Mika Korhonen. Ero Marko Ipattiin jo 3,5 minuuttia, mutta sen me olemme nähneet, että liian aikaisin ei pidä nuolaista. Rallia on vielä pitkään jäljellä. Per Svahn hyökkäsi Ankasalmella. Hän kuroi Rovanperän johtoa 4 sekunnilla kiinni. Häntä on syytä varoa. Mies on kertaalleen ottanut automerkilleen voiton tämän ryhmän kauden MM-osakilpailussa. Per Svahn, Ruotsi. Niinpä. Ei ihme, että Harri Rovanperän ilme veti vakavaksi. Svahn nousi jälleen ryhmässä 5 sekunnin tuntumaan. Rovanperä siis johtaa F2-osia. Svahn tässä vaiheessa toisena. Ja ei pidä unohtaa tätä miestä Jarmo Kytölehtoa Opelillaan. Hän on 8 sekunnin päässä Harrista, mutta takana on, kuten muistamme, 3 luokkavoittoa N:ssä, joten mies tietää, miten Jyväskylässä voitetaan. Tapio Laukkanen, Alistair McRae eivät hekään ole ilman mahdollisuuksia. Tässä jo, täällä on nyt jääkiekkomiehiä enemmänkin. Löytyykö näistä lajeista sinun mielestä jotain yhteistä? No, mä en ole ehkä niin innostunut siihen rallin, mutta tämmöinen katselu on kiva, kyllä tuo vauhti kiinnostaa. Ja kyllä niin kova työntekijä sitten se, että mulla on ollut, on päässyt Juhan kyytiin joskus 4 vuotta sitten ja Tommin autolla päässyt ajamaan, niin kyllä siitä on semmoinen pieni kipinä jäänyt päälle, että ihan mielellä ollaan mukana. Minkälaisia nämä omat ajokokemukset ovat? No se on hyvin rauhallista ajoa, että se Juhan kyytti oli aika huimaa kyllä, että se 2 pätkää ajettiin ja toisen otettiin silmiin kiinni, en muskotunut vaan silmiin. Toiset vähän uskottiin ja sai vähän nautitusten vähän enemmän. Kyllä se kova homma, että pojat tekee sen ratit takaa. Kyllä se on niin kuin aika kova yllätys mulle. Tiedän myös, että Juha on aika innokas jääkiekkomies penkkiurheilijana. Oletteko te huippu-urheilijoina joskus vaihtaneet ajatuksia ylipäänsä tästä urheilusta ja ammattilaisurheilusta nimenomaan? Kyllä, mulla on ollut iloa tutustua Juhaan nyt 4-5 vuoden aikana, nähty joka vuosi ja istuttu alas jutettu ihan kuulumisia ja sinne sun tänne. Ja kiva kuulla niin kuin heidänkin näitä taustoja ja maailman menoa, että hekin joutuu matkustamaan aika paljon ja pressi on päällä koko ajan ja löysä aika ei löydy oikeastaan ollenkaan. Se on ihan mukavaa kuulla niin kuin muunkin urheilun ammattilaisten niin kuin ajatuksia myös. Siitä voi jotain jopa joskus oppia. Ilman muuta, että tämmöinen vuorovaikutteluvaihtelu, niin kyllä se jää varmasti mieleen moni asioita. Noi välit. Kyllä se mielenkiintoiselta näyttää. Kilpailijohtaja Simar Lampinen, kyllähän tästä tuli melkoinen show. Tuli joo, kyllä se on selvä asia, että kyllä tässä niin kuin viime vuonna oli vähän niin kuin tämmöistä tosiaan niin kuin hankalaa makua silloin, kun alettiin aamusta. Ja heti toiselta pätkältä tuli silloin sitä Jopin postia sekä Ari, että Juha, molemmilla oli draamaa ja sitten mentiin vielä Äijälän maaliin. Sitten oli Baumslager poissa ja Regaldin eka pätkälle. Juha kaikissa onneksi sitten niin kuin pääsi jatkamaan ja sitten oli fantastista, että jatkoi ja ajoi niin kuin kaikille niin kuin hyvän fantastisen kilpailun. Ja nyt se meinasi siinä alussa sitten niin sama tilanne ensimmäisellä pätkällä. Just sanoi Juhalle tuossa aamulla, että
kilpailu ei sitten lopu Parkkolaan, että älä nyt ihmeessä, niin sanoi, no ei, ja bam, ekaan pätkään. Sen jälkeen te teitte sitten vähän erikoisjärjestelyä, eli Juha sai autonsa kuntoon, koska sehän huoltokieltoalue oli voimassa ja sitä ei saatu kisakuntoon, mutta hän ajaa nollana. Hän ajaa nollana, joo, ja mä silloin aamulla mulla oli niinku se tehtävä, että mä tsekkasin kerran MM:ssä niinku periaatteessa niinku tällä tavalla ei ihan helposti voi toimia, ja mä saan meidän tuomariston puheenjohtajan ja juuri tänne nyt tulleen Gigu Tardin, meidän rallivalikunnan puheenjohtajan, OK on siihen ja sain järjestettyä sen, ja minun mielestä tämä oli hyvä idea, tämä tuli tuolta noin Jack Grönrusilta, että me vaihdettiin se 3-0-2-0, sitten laitettiin 0-2 Kankkuselle ja sitten 1-0, niin että se on aika looginen niin kuin se systeemi siinä. Eli kansa näkee Kankkusen ladulla ja Juha saa niitä arvokkaita testikilometriä, joita hän kaipaa. Nimenomaan. Se oli siis tosi positiivista, että Juha lähti niin kuin näin positiivisesti koko tähän hommaan ja halus lähteä ajamaan. Ja näin ollen, niin kerta kaikkiaan varmasti nyt koskien Australiaa ja koskien syksyn kilpailuja, niin on tosi tärkeää niin saada kokeilla talusta. Mutta muutos joltakin on, eli tuo F2-set, joka tämä kisa pääasiassa on, niin siellähän on todellinen taistelu käynyt. No niin kuin puhuttiin tuossa alkuun, niin tässähän on tosiaan niin, että huippu 3 kaveria tuossa niin on 8 sekunnin sisällä, niin sehän on fantastista ja 2 ensimmäistä samalla ajalla. Ja vielä ruotsalainen Svan, joka eka kertaa, niin pistää todella kampoihin Keski-Suomen omille pojille. Joo, sitä kyllä me ajateltiin. Mä olen Per Svanin nähnyt ajavan niin Ruotsissakin, tämän vuonnakin Ruotsin rallissa, niin se oli aivan uskomattoman hyvä suoritus. Ja ajattelin, että hän osaa. Hyvä kaveri, osaa ajaa niin hyvin nuoteista, osaa niin kuin tämän koko systeemin, niin ei muuta kuin kovaa tsemppiä, vaan toivotaan, että se pysyy tämmöisenä. Ja näyttävän näköistä menoa tuossa, kun vertaat listaa, niin he ovat siinä sitten äänäläisten edellä, eli joo. Kuskien edellä. On joo, ja sitten ne, siinä mielessä niin nämä autot, niiden äänet ja niiden meneminen, niiden laatikoratkaisu, kaikki on A-ryhmäautoja, nehän on niin kuin vähän eri olosia, niin että siinä on kyllä. Mun mielestä se antaa niin kuin hyvän shown, se on hyvän tuntunen ja pojathan vie autoa hienosti. Niin onhan meillä vielä huomenna sitten kansallinen F-ryhmä, joka viedään niin kuin eskorttia ja kaikkea vanhaa kampetta. Niin siis sehän ei loputtaa homma yhtään, siellä tulee ensin sitten ne, joilla luokittelut vähän niin kuin menneet vanhaksi jo, ne 7-8 autoa ja sitten vielä niin tämän jälkeen puolen tunnin kuluttua siitä, niin 80 F-ryhmäautoja, silloin mennään poikittain niin, tosi huolella. Siinä on montaa eskorttia ja kaikkea muutenkin kampetta. Kyllä joo. Eli tavallaan tulee uutta porukkaa varmasti myös tuonne tien päälle seuraamaan. Onko näkynyt yleisömäärässä, oletko saanut jo tietoja tuolta, niin tämä Kankkusen jääminen pois? No varmasti niin onko se Kankkusen jääminen pois tai ei, mutta monissa kohdissa, niissä perinteisissä paikoissa on tosiaan ollut hyvinkin porukkaa, mutta sitten se voi olla, että semmoinen satunnainen kulkija ei ole sillä tavalla löytänyt tietään tänne, niin kuin se on löytänyt aikaisemmin, kun on Oriolia, on Carlos Sainzia, on Delecourt ja näin. Se on selvä asia, että siinä on niin kuin vähän eri systeemi, mutta tämä kokonaisuus, että Juha ja Tommi lähti tähän kaksinkamppailuun kaikkiin, tämä oli jo esimerkillinen niin kuin saavutus ja hyvä saavutus, niin että se antoi niin kuin hyvää pondusta, mutta nyt me ollaan tilanteessa, missä meillä on yksi auto jäljellä, jota en olisi toivonut, eikä kukaan olisi toivonut, mutta pidettiin koko ajan mielessä, että näin on. Mutta nythän tämä on kyllä yllättänyt, tämä F2 kaksivetosten niin kuin tasaväkisyys. Kiitoksia Simo R. Lampinen ja nyt sitten Show Must Go On, eli pätkät 11-14. Tämä on tuttua tarinaa. Tommi vetää, muut katsoo sivusta. Mäkiselle Ruuhimäen erikoiskokeella 4 sekunnin pohjat Grönholmiin. Ja kun vertailun vuoksi N-ryhmän vauhtia kuvaan Mika Korhonen, joka vielä Ruuhimäessä oli koko joukon kolmanneksi nopein. Jatkossa Korhonen törmäsi ongelmiin ja kun Marko Ipatti on saanut autonsa kulkemaan, niin EK14 harjun jälkeen miesten välistä eroa 45 sekuntia Korhosen eduksi. Ja kun Harjusta tuli puhetta, niin siirrytään Jyväskylän kaupunkipätkälle kuvaan Markus Grönholm, joka Laukaassa ajoi sekunnin pohjat. Tommi Mäkisen nähden täällä Jyväskylässä Tommi palautti arvojärjestyksen miesten välistä eroa EK14 jälkeen 2:05. Ja vaikka vauhti hidastuu, niin jännitys tiivistyy. F2-ryhmässä käydään tuimaa taistoa voitosta. Harjulla Jarmo Kytölehto ajoi Opelillaan ryhmäpohjat ja nousi samalla tasasekunnein ryhmäjohtoon EK14 jälkeen yhdessä Harri Rovanperän kanssa. Ylämäessä soralla pito ei aivan tahdo tehoille riittää.
Suomalaiskaksikon Kytölehto Rovanperä. Kova vauhti tuntuu käyvän ruotsalaisen Per Svanin hermoille, vai mitä olette mieltä miehen ajolinjoista? Svan on kuitenkin tiukasti kärkitaistossa mukana F2-ryhmässä 8 sekuntia suomalaisduon takana. Ja palataan vielä hetkeksi Ruuhimäkeen. Sieltä kuviin löytyy Tapio Laukkanen, jonka Volkswagen on saanut hieman ehostusta nokkapellilleen. Laukkanenkin on vielä ryhmätaistossa mukana, ero ryhmän kärkeen 1.45. Ja tähän loppuun on mukava seurailla Tommi Mäkisen taidonnäytettä. Tommi pitää rallia tiukasti hanskassaan, mutta varmasti mies itsekin toivoisi Juha Kankkusta vielä tässä vaiheessa kilpakumppaniksi. Tommi Mäkinen kärjessä Harjun EK:n jälkeen. Ja tässä sitten järjestys ensimmäisen päivän jälkeen. Tommi Mäkinen johdossa, toisena Markus Grönholm, 2.05 jäljessä. Kolmantena paras F2 Jarmo Kytölehto, eroaa Mäkiseen 5.29. Samalla ajalla neljäntenä yleiskilpailussa ja toisena F2 Harri Rovanperä. Kolmantena F2 yleiskilpailu viidentenä Per Svan. Kuudentena yleiskilpailussa Tapio Laukkanen, F2 nelonen. Seitsemäntenä yleiskilpailussa Alistair McRae, joka on F2 viides. Hän jo 9.47 Mäkistä perässä. Kahdeksantena N-ryhmässä, yleiskilpailussa Mika Korhonen, N-ryhmän paras. Yhdeksäntenä Jari Viita ja kymmenentenä Jouni Ahvenlampi. Ja sitten meillä on tosi arvokas vieras, viimevuotisten suurajojen voittaja ja tämän päivän ykkönen Tommi Mäkinen. Tervetuloa studioon. Kiitos. Milloinkas kuulit, että Juha on leikistä pois? No kyllä mä sen kuulin melkein jo siinä heti sitten siinä siirtymällä, kun niin meidän tuli meidän oma radio kautta tieto, että nyt on pyörä alla. Ja arvasit, että sen jälkeen Juha ei jatko, koska siinä huomioon. No se tuli sitten hyvin nopeasti tietoa, että on keskeyttänyt. Kuinka laski fiilikset? No kyllä ne hukkumme. Jos mulla olisi ollut puhelin, mä olisin soittanut Lampiselle, että hei, aloitetaan alusta. Olisikohan tullut pyörät paikalle. Kuinka paljon voitat rahaa tässä vedossa? Eihän meillä mitään vetoja, että ei ollut vasta mitään. Ja. Mutta teillä oli suunnitteilla tosiaankin ajaa oikein kunnon kisa ja siis katsoa tätä Keski-Suomen herruutta. Ja paukot oli sen mukaan laitettu ja järjestetty, eli no niin, ykkösluokan kalusto ja satsaus. No kaikki oli jo todella, että kyllä se oli kova takaisku kaikille tietysti ja koko kilpailulle, että Juha jäi pois. Tuossa me näemme hieman niitä kommentteja. Oliko se veljellistä vinoilua vai tuliko sulta odotuksen sanaa missään vaiheessa? No, se on sekä että. Minkälainen tuo auto on ollut viedä? Se ei ole se sama auto ilmeisestikään, jolla sinä ajat M-sarjaa. Se on ihan sama auto. Tämä on itse asiassa Ruotsin auto. Ruotsin kori, millä mä ajan nyt, ja tekniikka on ihan uusi. Ja kyllä me lähdettiin liikkeelle ihan uuden siellä niin auton säädöistä ja ajettiin ihan pienet testit, vähän kevyttä säätöä, ja ei se kyllä osoittautunut oikein hyväksi nopea testi, että me on tänä päivänä vähän rakenneltu ja saatu pikkasen paremmaksi kyllä. Eli te olette tehnyt niin sanottua evoluutiotyötä jatkoa? No niin, testiä, ja huomenna meillä on tarkoitus ajaa renkaita erilaisia ja katsotaan, että mikä toimii täällä parhaiten. Eli ensi vuotta ajatellen. Miten jos vertaat viimevuotiseen autoon, jolla voitit, niin tämä teidän nykyinen auto sitten, pystytkö sanomaan? Se on vaikea verrata sikäli, koska meillähän ei ole tänä päivänä niin paljon teho kuin viime vuonna oli. Ja tietysti keliolosuhteet on vähän erilaiset ja kaikki renkaat on muuttunut ja muuta, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että jos kylmiltä aamulla kun lähdettiin, niin auto ei ollut kyllä viime vuoden auton veroinen, mutta on se sitten tullut paremmaksi ja täytyy muistaa, että me ei tosiaankaan ajettu testiä yhtään. Mikä sulla oli suhtautuminen tähän kilpailuun? Oliko se ihan vakava? Siis tarkoitan noin ajorytmillisesti muuten, eli oliko sä vetänyt sillä, että niin ei semmoista herpaantumista ole päässyt tulemaan ja vaaratilanteita sitä myötä? Ilman muuta mä olin latautunut ja todellakin vakavasti otin, koska Juha vastaan täällä joutui ottaan tosi vakavasti ja tosissaan. Tietysti sen jälkeen keskittyminen kyllä vähän lopahti ja tuollainen ihan viimeinen puristus kyllä jäi pois sitten, mutta kyllä mä vauhtia kumminkin on ihan pitänyt päälle. Ja Sepollakin on Seppo Harjanteella fiilis päällä. No on, joo, kyllä se siitä on. Pitkin matkaan on puhuttu siitä, että yleisö olisi vähemmän, mutta sitä on sitten kyllä todistettu toisinkin päin, että siellä reitin varrella teitä alun perin sinun ja Juhan taistelu olisi kannustamassa suuret joukot. Ehditkö sieltä katsella tuttuja? Joo, siellä on kyllä paikotelle ollut todella
kiitettävän hyvin kyllä porukkaa. Et varsinkin tuossa niinku Laukaa erikoiskoe ja Harjulla ja sitten iltapäivällä tuossa muutenkin tässä Ruuhimäessä ja lähempänä Jyväskylää, niin todella paljon oli ihmisiä kyllä. Et se oli kyllä ihan positiivista. Niin, nythän autovalmistajat ovat vähän huomoilleet ja puhuneet, että Jyväskylä pitäisi jättää pois. Ei taida sopia sinun ajatuksiin ajatana. Kyllähän se tietysti harmittaa, jos näin tulee käymään, että meidän kotikilpailu pois jää. Kyllähän täällä aina on ihan omaa fiiliksessä ajaa kyllä. Ja yksi viisashan täällä on ensi vuotta ajatellen mukana, eli Bruno Thirion nolla-autona, ja saa kyllä kokemusta varmasti näistä uusista pätkistä. No näin on, se on hyvä kyllä Brunolle, koska hän oli viime vuonna eka kertaa, ja kyllä tämä on varmasti arvokasta hänelle, ja huomattavan paljon helpompi olisi voinut tulla. Oletko yhtä ehtinyt noiden näitä kakkosten vauhtia seurata tai katsella tuloksia, että oletko yllättynyt, siellä on aika kova taiste pojilla? Joo, sen verran mä oon katsonut, pojillahan on ihan sekuntikamppailu, se on harmi, että sieltä nyt vähän tippu kädestä sitten Mökkösen Ari ja Laukkosen Tapio ja mitä siellä muuta tapahtunut, mä nyt oon niin seurannut, mutta näiden muiden poikien kesken, niin se on todella mielenkiintoinen kamppailu. Eli kyllä F2:ssakin saa rallia aikaiseksi. Kyllä, varmasti joo. Kiitoksia Tommi, sulla on ollut vähän semmoista pintaliitoa ja menoa ja hässäkkää, niin päästetään sinut nukkumaan ja jatka huomenna kilpailua ihan samassa merkeissä kuin tänäänkin yleisölle. Riittää katselemista. Joo, kyllä huomenna ajetaan entistä kovempaa. Ja TV2 huomenna kello 20.10 erikoislähetys Jyväskylän Suurajosta. Pidetään ne ilotulitteet siellä kellareissa, ettei pääse poliisitalot ja muut räjähtelemään. Morjesta. Radio Keski-Suomen kommentaattorina Juha Kankkunen. Tasan 8 perjantai aamulla ja oliko takaisin hotellissa. Mitä tuolla ensimmäisen erikoiskokeilla tapahtui? Ei mitään muuta. Siinä oli vaan sellainen pomppuväinen maalia ja sitten oli sellainen suora, niin yhtäkkiä niin kuin sen pompun jälkeen suoralla. Niin pyörä vaan taittui alle. Sitten alatukivarren pultti katkesi poikki alapultti. Et sitten vielä tuossa se oli ihan vähäinen maaliin. Mä sitten parkkeerasin sen auton siihen, koska siinä oli huoltokielto, niin myös tänne ajaa keurulle asti kolmella pyörillä, niin eipä siinä paljon järkeä, se olisi hajonnut koko peli sille. Kohtalotoveri viime vuodelta, Ari Vatanen. Huomenta. Huomenta. No, herra. Ei oikein tiedä, uskaltaako toivottaa tervetulleeksi laajavuoroja? Ei oikein. Teet Vatasen tai mitä nyt tapahtuu. Kankkunen siirtyi toimitsijatehtäviin ajamaan nolla-autoa. Kärjen osalta rallilatistui Tommi Mäkisen testikilpailuksi. Tunnelmaa ei tahdo löytyä. No ei oo enää. Et varmastihan olisi jouduttu ajaa, mutta Juha ajoi vähän liian kovaa heti ekaa testillä. Se on varmaan syönyt tätä suklaata, kun tässä avaa tän, niin siinä lukee ei voittoa, sori. Se on varmaan eilen illalla ottanut tätä suklaata. Avauspäivänä keskeyttäneitä kertyi peräti 30. Yötauolla Laajavuoressa Mäkisellä on 2:05 johto Markus Grönholmiin. Kolmantena ajavat tasapäin kaksivetokuljettajat Jarmo Kytölehto ja Harri Rovanperä. Eroa kärkeen 7,5 minuuttia.